Tervetuloa tämän viikon keskiviikkoittaiseen Access Consciousness Facebook-liveen. Tällä kertaa vähän erilainen. Mä nimittäin juuri saavuin hetki sitten tänne. Nimittäin minne? Mä näytän vähän. Se on saunarakennus tossa. Auringonlaskun linnat. Ja siellä on mökki. Ja tänään sellainen työkalu kuin valitseminen ja sellainen, kuinka usein me yritetään valita asioita niin, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Ja sitten me ei loppujen lopuksi päädytä oikein valitsemaan mitään. Mutta valitsemisen, se, että sä valitset jonkun asian, sen tarkoitus ei ole se, että sä saisit se jotenkin oikein tai väärin, vaan se koko idea on, että sä saat lisää tietoisuutta. Ja sitten, jos sä katsot valitsemista siitä käsin, mikä luo sulle lisää tietoisuutta, niin silloinhan kaikki valinnat on loistavia. Koska kaikki valinnat luo sulle lisää tietoisuutta ja sit sä voit valita jotain erilaista. Hienosti näkyy kuutua taustalla. Hyvällä näkyy toi. Ja mä tulin tänne mökille, tänne keskelle, ei mitään. Ekaa kertaa yksin, mä en koskaan ollut tällä lailla mökillä yksin. Ja se on sellainen, mitä mä aina halun tehdä, mutta mä en ole koskaan sitä valinnut, kun sit mä oon miettinyt, tykkäänköhän mä sit kuitenkaan siitä. Ja sitä vaan miettii ees taas. Kuinka monia asioita sä mietit ees taas, että joo, ei, no joo, no mut ehkä ei. Ja sitten on hirveän pitkä lista siitä, että no mut sit siinä on nämä hyvät puolet ja nämä huonot puolet ja miten sitten tää ja bla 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 bla. Kuinka paljon aikaa siihen menee sen sijaan, että sä vaan valitsisit sen asian ja katsoisit, mitä se luo ja mitä tietoisuutta sä siitä saat. Mäkin tulin tänne nyt sit vihdoinkin yksin olen mökille ja katsoa, että tykkäänkö mä tästä. Sitten mä tiedän, että tykkäänkö mä siitä ja sitten ei tarvii enää miettiä sitä asiaa. Sen sijaan, että eläit elämää siitä jatkuvasta miettimisestä ja siitä ees taas vatvoimisesta pään sisällä, niin mitä jos sä sallisit sun valita tänään jonkun sellaisen asian, mitä sä oot miettinyt? Et valitsisitko vai et? Ja kato, mitä se valinta sulle luo? Se on se valinnan tarkoitus, luoda lisää tietoisuutta. Mä jatkan täällä tämän paikan tutkimista ja nauttimista rauhasta ja kerron sitten myöhemmin, että tykkäsinkö olla yksin mökillä vai en ja mitä muuta tietoisuutta tää loikaan. Kiitos kun on mukana. Tällainen pikavideo täältä kauniista hiljaisesta paikasta.